sydän haluaa toisen sydämen, toisen ihmisen, jota rakastaa, jota haluaa, jonka elämä tahtoo ymmärtää. Täynnä elämää sydämeni tää. Kiitos, ihan pelkkää hyvää. Sinä keikkailet. Joo, nyt taas tällä hetkellä niin meillä on semmoinen kesäkiertue menossa. Mehän ollaan ollut viime talvi tuolla Floridassa ja sitten kesäksi tultiin tai niin kuin vaapuksi tänne Suomeen takaisin. Ja sitten meillä on nyt menossa semmoinen tiukka kesärundi, koska meidän täytyy kaikki työt tehdä nyt, koko vuoden työt kesässä. Eli siis keikat, sanotaan keikkatyöt, niin tehdään kesäaikana. Mitä sä siellä Floridassa sitten, olitko ihan lomailemassa vai? No ei varsinaisesti nyt ihan pelkästään lomailemassa, että me tehdään niin kuin semmoista, sanotaan nyt, että valmistavaa työtä tälleen, mikä tahtoo yleensä Suomessa jäädä sillä tavalla, että kun tekee keikkaa, että jos mä asun täällä Suomessa, niin periaatteessa mä joudun tekemään sitä vähintään niin kuin 15, sanotaan 11 on minimi, mitä pitää tehdä kuukaudessa, suurin piirtein ympäri vuoden, että pystyy elämään ja sillä tavalla tietysti pitämään kaikki sen asunnot ja kaikki tämmöistä, mitä nyt ihmisen pitää maksaa. No nyt sitten, kun me ollaan keskitty kesäksi keikat kaikki, että me tehdään keikat kesällä, niin talvella sitten meillä jää aikaa enempi tehdä sitten semmoista pitkäjännitteisempää työtä tämän eteen, mitä nyt pitäisi jokaisen tehdä itsensä eteen. Tietysti kun ikää tulee, niin vielä enempi haluaisi tehdä. Eli uusia biisejä ja jos mä oon tehnyt aika paljon nyt nykyisin myöskin itse tekstejä mun levyihin ja semmoisinkin lauluihin, joita ei välttämättä levytetä, mutta joihin on mahdollisuus kääntää teksti, koska suomalaiset ihmiset aika paljon pitää siitä, että niille on suomenkielinen teksti. Ja totta kai se avautuu aina paremmin, jos laulun voi laulaa suomeksi, jos se nyt siihen sopii, niin tämmöisellä duunia me tehdään siellä sitten, joka on jäänyt hirveän huonolle Suomessa olisi, kun me ollaan tehty jatkuvasti ympäri vuoden töitä sillä tavalla, että nimenomaan keikkaa. Ja sitten on niin väsynyt, kun pääsee kotiin aina keikkojen välillä, että kun jos muutaman keikan viikossa tekee ja pitkät matkat, niin sitten on niin kuin puoli kuollut, ettei paljon kyllä inspiroi alkaa tekstittämään tai säveltään tai mitään muutakaan. Tämmöistä hommaa. Onko se keikkailu, se on semmoista rutiinia, eli se ei, silloin ei luoda paljon mitään? No, en mä nyt sano, no onhan se totta kai. Se on määrätyllä tavalla, se on rutiinia. Jos mäkin olen 28 vuotta tehnyt tätä työtä, niin kyllähän siinä tulee ilman muuta semmoinen rutiini, mutta jollakin tavalla niin mä ainakin olen vähän semmoinen ihminen, että luova ihminen kai luo aina, että se ei niin kuin sillä tavalla, jokainen keikka on aina vähän erilainen, mutta että aika, taakse sanotaan, että naiviahan se olisi sanoa, että tämä nyt on niin kuin koko ajan luovaa, koska kyllä siinä nyt aina just luovuus vähän karisee, kun istut 300 kilometriä autossa ja sitten tulee keikka, niin kyllä siinä rutiinikin astuu usein kuvaan mukaan, mutta sen takia mä haluankin vähän helpottaa tätä, että ei tulisi liian rutiiniomaisesti, tulisi se semmoinen, että mulla on kiva, että hyvä meininki lähtee keikalle mutta onhan se itse tilaisuus aina, kun sä menet sinne lavalle ja siellä on aina uudet ihmiset tai sitten, no mä en voi sanoa, että aina uudet ihmiset mulla, koska aika paljon meillä on semmoista samaa yleisöä, jotka tulee aina niihin paikkoihin, missä me käydään. Tuleeko ne 28 vuotta sitten käydetty? Joo, tulee. Ne tulee kertomaan. Just eilen tuli joku mies, että hän kyllä, musta tuntuu, että hän kyllä nyt muisti on väärin. Hän sanoi, että 56 ensiksi, että mä oon ollut jollain lavalla, mutta se ei voi pitää paikkaa, kun mä olin 46 syntynyt. Olisi voinut jossain juhlissa olla, mutta ei nyt sentään ihan lavakeikalla. Että se oli varmaan jotain 58-59, kun mä olin ollut. Ja hän muistaa sieltä, mutta sanoi, että hän muisti pieni tyttö laulo siellä, laiha pieni tyttö, ja kyllä oli komia ääni. Hän sanoi tällä tavalla, muisti. Että kyllä, kai se, kyllä ihmiset tulee sillä tavalla, että jotkut määrätyt tyypit kai Suomessakin on semmoisia, että ihmiset jaksaa käydä kuuntelemassa ja ne ei muista. Ja mä nyt, kun on mulla, mä oon ollut aina semmoinen aika moinen temppuilija, että mä aina teen jotakin joka keikalla melkein poikkeuksesta jotain hauskaa tai hassua. Ihmiset niin, sinulta semmoista? No kyllä, varmasti odottaa. Että, ja just semmoinen, että aika semmoinen läheinen kosketusyleisö, että mä heitän huulta yleisön kanssa, mä puhun niille ja mä menin lähelle ja mä saatan pussata jotain miestä tai jotain tämmöistä. Niin se jää ihmisten mieleen, tiedätkö? Sitten ne tulee, että muistatko sä siellä pussasit mua tai siellä sä kirjoit mulle nimmarin siihen ja tätä. Jos tunnet kuin tunnen silloin, luoksein löydät tien, sua etsin jatkoon.
kuin mennään johonkin paikkoon, kun joka päivä vaihdetaan periaatteessa paikkaa. On uusi ravintola tai uusi keikkapaikka, sanotaan sillä tavalla uusi eri paikka. Niin on se paljon miellyttävämpi ja kivempi mennä sinne, tiedätkö, kun siellä on tutut ihmiset. Ja voi sanoa terve, hei ja mitä teille kuuluu ja semmoinen ihmisillä on... On niin kuin, sä menisit vähän niin kuin kotiin, että se ei ole semmoisia, niin kuin aina on, kun menet uuteen paikkaan, niin mä ainakin olen semmoinen perisuomalainen ihminen, että mä vähän kainostelen ja tulee vähän semmoista, että mitenkäs täällä nyt ollaan ja mites mut otetaan vastaan ja näin, niin mulla ei ole enää niitä semmoisia, että melkein joka paikassa me ollaan käyty useita kertoja ja ei oikeastaan, en mä muista edes yhtään paikkaa semmoista, mihin mä en vois mennä tai mulla ei ole semmoista tunnetta, että mä olisin sinne tervetullut, että aina on mennyt sillä asiat hyvin, että on jäänyt hyvää muistoa ainakin minulle itselleni, että jos on tätä, pitääkö mun taas mennä sinne, että mitähän siellä nyt on, että kyllä niin kuin yleisesti ottaen voi sanoa, että meitä kohdellaan hyvin kivasti ja ihmiset on ystävällisiä, sekä yleisö että sanotaan henkilökunta, järjestäjät, kenen kanssa me toimitaan ja työskennellään yhteistyössä, niin se on mukavaa. Mutta kyllähän se nyt on selvä, että kaikessa työssä on aina on hyviä ja huonoja päiviä, mutta se, että meidän työ, kun on viihdyttämistä ja sillä tavalla, ja mä näen nyt vielä sitten tämmöisen niin kuin sanotaan lava-artistin, joka tanssittaa ja naurattaa ja laulattaa ihmisiä, niin kyllä se niin kuin aika semmoinen, pitäisi ihmisen olla niin kuin myönteinen ja jollakin tavalla, eihän se tarkoita sitä, että tarvitsee niin kuin hosua tai jokaisella oma tyyli, mutta ei sinne voi mennä siis sillä tavalla, että vihasena ja semmoisella fiiliksellä, että mä nyt on se, mitä mä oon, ja nyt mä oon pahalla tuulella, niin mä oon pahalla tuulella. Mutta että mun mielestä semmoinen avoin, myönteinen ihmisen pitäisi olla, joka esiintyy, että kyllä mä huomaan, että jos mulla on sillä tavalla, että nyt ei niinku tuntu, että tää ei niinku toimi tää juttu, niin kyllä mun täytyy tarkastaa itseäni, että onkohan musta nyt jotain vikaa, että sitä ihminen tietämättään voi olla sillä tavalla, että jos on paljon ollut työtä ja väsynyt ja paineita ja jotakin semmoisia asioita henkilökohtaisia, jotka painaa, niin ei sitten enää olekaan niin hyvä fiilis, niin se ehkä sitten välittyy ihmisille. Ei tietysti aina kaikilla ihmisilläkään voi olla hyvä fiilis, että on semmoisia aikoja, kaikki vaikuttaa ihmisiin niin paljon, mutta sanotaan, että kyllä useimmiten mun on pakko aina vähän itse tarkistaa, että onkohan mä nyt tehnyt kaikki niin sillä tavalla, että kyllä multa on karsiutunut semmoset pois. Mä oon ollut joskus aika kovakin yleisökote ja mä oon niinku huudellut niille ihan mitä vaan ja semmonen, tiedätkö, aika vahva ja siis huulet on ollut hirveän kovia. Siis sanotaan sillä tavalla, että en tarkoituksellisesti ole niinku itseäni purkanut heihin, vaan että yrittänyt niinku liikaa. Että tuli semmoinen liikayritys, että nyt pitää jotakin heitä, että kun ihmiset odottaa multa sitä ja sitä, ne odottaa musta, että mä oon joku räväkkä tai hurja tai jotain näin, niin tulee semmoista liikaa, mutta nyt se on tasoittunut semmoiseksi, että mä en enää aseta itselleni liikoja vaatimuksia enkä yleisölle, eli se toimii aika mukavasti sillä mun mielestä. Onko se kumminkin näin, että siinä vaiheessa kun tuntuu, että jossain on huono yleisö, niin silloin pitäisi tosiaan tarkistaa omaa kantansa, että onko itse onnistunut? Niin, kyllä se aika usein on niin, että mulla on onneksi semmoinen mies, toi Pasi, joka aina sanoo mulle, että hän on hyvin tommonen objektiivinen, että hän ei ole koskaan mun puolella, hän on enempi yleisen puolella, että aina sanoo mulle, että he muista se, että ei ne tule sua varten, sä tuut heitä varten, että kyllä se näin on, että kyllä me tehdään niin kuin yleisölle työtä ja eikä yleisö meille, että en mä voi velvoittaa, että kun mä tuun sinne, niin yleisön pitää käyttäytyä jotenkin määrätyllä tavalla mua kohtaan. Kyllä mun pitäisi niin kuin yrittää käyttäytyä heitä kohtaan niin, että heillä olisi hyvä olla. Mä saan maksun nimittäin siitä, he maksaa mun palkan. Et en mä tarkoita sitä, että mä nyt just sen takia teen. Kyllä mulle tää on hirveän semmonen sydämen työ aina ollut laulaminen ja esiintyminen, että ei se pelkästään sitä ole. Sinä kerroit juuri, että sinä sanoitat, mutta kerropa, minkälaista musiikkia sinä nyt tänä päivänä teet? Onko sinun musiikissa muutoksia tullut? No, sanotaan sillä tavalla, että musiikki aina varmasti muuttuu vähän ihmisen itsensä mukana jonkun verran, mutta ei nyt mitään sellaista radikaalia. Mä yritän aina vähän tietysti parantaa itseäni, niin kuin jokainen varmasti haluaa, että mä haluaisi päästä paremmin. Mutta siinä täytyy aina muistaa se, että
sinänsä siis mikään musiikki ei varsinaisesti voi olla huonoa tai hyvää musiikkia, eikä ole sitä tai tätä musiikkia, mutta hyvin tehtyä musiikkia, olipa se mitä hyvänsä, niin semmoiseen pitää panostaa. Sitten täytyy muistaa se myös, että kenelle esittää, missä esittää, minkälaista musiikkia esittää. Että kyllä se aika paljon vaikuttaa siihen, että kelle me esitetään, niin semmoista musiikkia pitäisi laulaa. Tietysti jokainen haluaisi laulaa jotakin, tiedätkö, kokeilla rajojaan ja tehdä jotain tämmöistä erikoista, mutta silloin kun mä teen tämmöistä keikkahommaa, just että mä laulan ravintoloissa, tanssiravintoloissa, tanssilavoilla, niin mun on ajateltava sitä, että ihmiset tulee sinne tanssimaan, niin silloin on tanssimusiikkia ja pyritään tekemään niin hyvää tanssimusiikkia. Ja sitten tietysti pitää ohjelmistossa jonkun verran näitä mun vanhoja hittejä ja uusiakin hittejä. Näitä nyt sanotaan, kun mulla se on niin pitkä aika, että on vanhoja ja sitten on keskiajan hittejä ja sitten on niitä ihan vähän uudempia hittejä että, ja sitten ihan uusia biisejä ja kaikenlaista semmoista. Sydän haluaa toisen sydämen, toisen ihmisen. Mä en tehnyt mitään, koska mä sanoudun irti levy-yhtiöstäni CBS:stä, koska meillä oli vähän just semmosia vaikeuksia siinä, että me ei oikein, heillä oli erilainen näkemys mun tulevaisuudesta ja mulla oli taas toisenlainen näkemys. Mä halusin pitää oman pääni, koska mä tiedän, että mun on elettävä tällä työllä ja sitten täytyy tehdä semmoista musiikkia, että onko se yleisö... Onko se luo semmoisia suuntaviivoja, joita pitäisi, että se oma vapaus kärsii? Ei kärsi, kyllähän jokaisellahan on oikeus sanoa oman mielipiteensä ja pitää itsestään kiinni, että eihän kukaan pakota ketään tekemään, jos ei tee semmoista sopimusta, että ja vaikka olisi minkälainen sopimus, niin eihän ketään, kenenkään suuta ei saada aukki, että laulaa nyt, että se on niin kuin jokaisen, kyllä mä uskon aika paljon yksilövapauteen myöskin tässä bisneksessä, että jos vaan haluaa, niin voi tehdä niin kuin itse haluaa, että tietysti levy-yhtiö aina katsoo, että tämä olisi nyt tämmöinen suunta ja ehdottaa. Jos mä sanon, että mun ei käy, että mä haluan tämmöistä, okei, sitten tulee ehkä eroavaisuus ja tiet eroa tai jotain tämmöistä, niin kuin meille kävi CBS:n kanssa, eikä me tehtiin hienoja leviä ja hyviä leviä yhdessä, eikä ole mitään ollut valittamista sen suhteen, mutta nyt tapahtui tällä tavalla ja nyt on sillä tavalla, että mä en sitten halunnut oikein tehdä oikein mitään, enkä mä oikein löytänyt mitään semmoista tehtävää ja se on hyviä. Nyt kuitenkin sitten nyt on tarkoitus, että me tehdään ainakin nyt tämän kesän aikana, nyt tässä kevätkesästä jotakin jo ja sitten ehkä kesän aikana enemmänkin. Että, mutta mä olen vähän ollut sillä tavalla, että en ole niin hirveästi halunnut tehdä. Mä oon antanut olla nyt vähän aikaa, koska mä tein niin paljon, sanotaan, että viimeisen 7-8 vuoden sisällä, niin mä tein niin kuin jatkuvasti leviä, jatkuvasti jopa kaksi leviä samassa vuodessa, niin se tulee semmoiseksi, että se on semmoinen yksi kasa, ja ihmiset ei pysty enää käsittämään, että mikä oli milläkin levillä ja mikä mistäkin tulee, että tulee liian paljon lauluja samalta ihmiseltä. Silloin tähän on kumminkin tehdä levy, vaikka ei tuntiskaan tarve, mutta sen työn takia. No sanotaan sillä tavalla, että totta kai se aina lisää semmoisia ihmisiä, jotka ei niin kuin varsinaisesti käy, tulee niin kuin uusia kannattajia ehkä. Tai sanotaan uusia kuuntelijoita, jotka haluaa tulla katsomaan ja näkemään, jotka ei ole ehkä koskaan käynyt katsomassa mua. On paljon tullut semmoisia, nyt sanotaan, että on tullut uusia leviä, niin sitten joku biisi aiheuttaa sen, että yhtäkkiä tulee semmoista ryhmää, semmoista väkeä, ihan erinäköistä, mitä yleensä käy meidän keikoilla, niin huomataan, että toi on nyt sitä, ja toi, että kyllä ne vaikuttaa ne laulut, mutta että sanotaan sillä tavalla, että silloin, kun on kova hitti, sanotaan joku kova hitti, ykköshitti, niin silloin sä meet mihin paikkaan vaan, sanotaan tällä tavalla. Oli se mikä paikka, vaikka siellä muuten kävisi ketään ihmisiä, niin silloin kun sinne tulee semmoinen solisti, jolla semmoinen hitti on, niin totta kai se vetää väkeä. Mutta sitten sanotaan, että mulla on tällä hetkellä semmoinen tilanne, että, ja ollut pitkään jo semmoinen tilanne, että mulla käy tasaisesti väkeä ja mulla on tasaisesti töitä ja semmoinen hyvä meininki, että mun tarvinnut tyhjille seinille missään laulaa
ja ihmisiä käy. Että sanotaan, että aina tarvitsee kuitenkin semmoista, totta kai mikä tuote vaan, vaikka se olisi kuin hyvä, niin se tarvitsee mainostaa ja siitä tarvii tiedottaa. No levy on yksi semmoinen tiedottamismuoto. Tulee uusi levy, uudet saunit, uudet tekstit. Totta kai ihmiset vaatii, että jos mä ihailen jotakin laulajaa, niin mä mielelläni kuuntelen häneltä jotain uutta. Että jos häneltä tulee uusi, niin mä menen ja ostan sen tai mä haluan kuunnella, miltä se kuulostaa nyt ja onko saanut jotain uutta meininkiä tai jotain tämmöistä. Niin kyllä se tärkeätä on. Se on yksi osa-alue tätä työtä. Mutta että ei se nyt ole semmoinen, että jos mä en nyt tee vaikka sanotaan 5 vuoteen mitään hittiä, niin mä en usko, että multa loppuu keikat. Mä oon niin syvällä Suomen kansan mielessä sillä tavalla, että kyllä mulla töitä riittää. Mä uskon näin. Se on, mun on ihan hyvä olla sillä tavalla, että ei tarvitse välttämättä, ei ole mikään pakonomainen tarvitse. Nyt mun täytyy päästä johonkin, että nyt täytyy tehdä juttuja, lehtiä, nyt täytyy tehdä sitä ja tätä ja kaikkea pitäisi olla koko ajan esillä. Sehän kyllästyttääkin ihmisiä, jos koko ajan yksi pälli pällistelee joka paikassa. Musta tehtiin niin hirveästi juttuja silloin, kun oli nämä devakukut ja kauheat tämmöiset niin kuin listahitit, jotka oli niin kuin ykkösenä, niin se tulee liian paljon. Se rasittaa yleisöä, se rasittaa esiintyjää ja se vie niin kuin kuiviin. Tulee sellainen burnout, että on niin loppu, että ei jaksa halua, niin kuin, että nyt mä haluan olla aikaa rauhassa. Ja siinä saattaa yleisökin kyllästyä. Totta kai kyllästyy. Ihan selvähän se on. Sanopa nyt, kun sinä tuossa tyyli, mitä sä esität, niin se sinulle läheinen tyyli edelleen. Totta kai jokaisella on aina semmoisia, että joo, että mä haluaisin. Mulle on aina ollut hirveän läheisiä kaikki tämmöiset, sanotaan, että latinalais-amerikkalaiset rytmit, karibialaiset, kaikki tämmöiset, mikä on semmoinen vähän eri, tuommoista sanotaan mielenkiintoiset rytmit. Kaikki tämmöiset olisi minun niin kuin minulle läheisiä, mitä mä haluaisin esittää. Ja kyllä se on sillä tavalla hyvä, että tommoinen on tulossa aika paljon muotia, myöskin tanssitaan sambaa ja salsaa ja tämmöistä alkuperäisiä juttuja, että niitä voi soittaa. Ja mulla on tulossakin semmoinen ainakin yksi levylle biisi, joka on Litmasen Karin sävellys. Se on semmoinen karibia-rytminen soka, eli soul calypso, niin kuin oikeasti sanotaan. Se on hirveän hyvä tanssittava. Sitten mä oon tehnyt siihen tekstin semmoisen kuin Aurinko tuuli, se on nimeltään. Se ei tarkoita muuta kuin sitä, että semmoinen on olemassa semmoinen ilmiö kuin Aurinko tuuli. Se on, tulee auringosta lähtee ne pilkut ja semmoinen ilmiö on kutsutaan aurinkotuuleksi. Se on tämmöinen tieteellinen, mutta sille, se vaan on niin hyvä sana mun mielestä. Se kävi siihen riimin, niin mä käytin sitä. Ja me on soitettu sitä keikoilla jo ennen kuin sitä on levitetty. Me ollaan tehty sitä sovitus. Hirveän hyvin, ne tykkää siitä. Se menee hyvin kansaan ja ihmiset tykkää tanssia sitä. Että, koska sitä voi tanssia joko sisään, voit liikkua vapaasti tai sitten just sillä perinteisellä tavalla, niin kuin suomalaiset osaa hyvin tanssia. Niin kuin sampaa, siis vaihtoaskella, miten ne, mä en osaa varmaan niin, mutta se on semmoinen kiva meininki ja iloinen ja semmoinen mukava meininki yleensä niissä on. Tiedän koskevan, niin koskee täälläkin, sen tunnustan. Sä luotit minuun, mitä tein, mä surun suuren vain, nyt tuotin rakkaan. En pettä aikonut, en ollenkaan, mut silti niin on tässä käynyt vaan. En muuta sanoa nyt voi, olen vain. Menin katsoa hyvin monipuolisia konsepteja. Siis mä menisin katsomaan just, jos joku sinfoniaorkesteri soittaa Sibeliusta. Mä pidän erittäin paljon Sibeliuksesta. Vaikka se on tämmöistä vähän raskasta. Joo, mutta ehkä just sen takia, että se on niin voimakkaasti just semmoista luonnosta ja kaikesta lähtee niin kuin semmoisesta alkuvoimasta. Se musiikki, se on tosi hienoa. Ja sitten mä kuuntelen, tai sitten mä menen johonkin. Voi mennä, jos se on joku fantastinen, niin siis kaikki mikä on jotain ainutkertaista, erinomaisen hyvää ja taitavaa, niin sitä mä haluan nähdä. Olipa se miltä alueelta hyvä, musiikki, taide, kaikki. Mua kiehtoo se, että joku ihminen on niin taitava jossakin, että osaa tehdä, soittaa kitaraa. Saa olla rockia, saa olla klassista, saa olla ihan mitä vaan. Taidosta kiinni. Niin.
Joo. Koska se, enemmän tietysti voi sanoa sillä, että mä istun joka päivä, mä haluan istua jossain sinfoniakonsertissa, siitä mä en pidä. Enkä välttämättä taidenäyttelyssä ja luuraamisessa koko ajan, että mä itse, mutta on määrättyjä asioita, jotka mua niinku kiehtoo, semmoiset tosi osaamiset, ja koska mä en ole itse niin taitava, mä haluaisin olla jollakin tavalla hirveän taitava. Mä osaan paljon ja määrättiin pisteensä asti monia asioita, mutta mä en ole mikään huippulahja kuin senkä nero mä haluaisin olla, mutta se hienoa. Mä arvostan suunnattomasti, kun ihmiset jaksaa tehdä työtä ja on, ja heillä on lahjoja ja luoja on antanut sellaisia lahjoja, että pystyy tekemään kaikkia tuollaisia suuremmoisia asioita. Mulle kelpaa kaikki hyvä. Sanoppa vielä terveisiä kokkolalaisille. Terveisiä Kokkolalle, sitä on ihana kaupunki. Mä sanonkin aina, että paljon on täällä rannikolla kaupunkia, mutta ei ole yhtään semmoista kuin on Kokkola. Ja paljon on Suomessa laulia, mutta ei ole yhtään semmoista kuin on Anita Hirvonen. Usko kuinka koskekaan, en tee mä sitä uudestaan.